Haluatko sä itsellesi ripset helposti ja edullisesti? Tässä on 3 eri itse kiinnittyvien ripsien mallia. Tässä on luonnollisin. Sitten on tämä keskinäyttävä örimöykky. Me laitetaan nää. Ja sitten on näyttävin malli. Eli näistä örimöykyistä mä laitoin ensin ulkonurkkaan keskimmäistä yhden. Sitten yhden ton pidemmän. Keskimmäinen, pidempi, keskimmäistä. En muista kuinka monta. Ja sitten sisänurkkaan toi ylärivin tää lyhin. Semmonen kartta. Eli ennen itse kiinnittyvien ripsien laittoa on tärkeää, että varmistaa omien ripsien puhtauden. Ja vaikka ne olisi niin sanotusti puhtaat, niin pesu ripsivahdolla, huuhtelu ja minä ainakin joudun käyttämään silmänympärysvoidetta sen jälkeen, mutta varmistetaan, mä levitän sen topsilla niin, että mä en vahingossakaan koske omiin ripsiin, eikä mene sitä rasvaa niihin. Mä noin sormella jos levittää, niin helposti tulee huitastua samalla ripsiin ja niiden itse kiinnittyvien ripsien pitävyys heikkenee. Sitten sen jälkeen, kun mä saan täältä sormiini, niin ripsien taivuttimella taivutetaan omat ripset niin, että siellä tulee ne asettuu kauniimmin.